We're rolling. Anna-Maja Lahti. Moikka, mä oon Anna-Maja Helsingistä. Hey yo, it's District 78. Mulla on ollut aina tärkeää tehdä sitä, mitä rakastaa. Itse mä opiskelen televisiotuottajaksi Englannissa, mutta myös mä lähdin aikoinani toteuttamaan villeimpiä unelmiani Amerikkaan. Täällä olemme. Nyt onkin aika selvittää, mistä nuoret ympäri maailman haaveilevat ja mikä motivoi just heitä työelämässä. Kuukauden ajan mä tuun toimimaan sun matkaoppaana. Me kierrellään ympäri maailmaa tutustuen nuorten ajatusmaailman työelämästä, mutta me tullaan myös tutustumaan paikallisiin kulttuureihin paikallisten ihmisten kanssa. Mä voin sanoa, näitä kaikkia juttuja ei todellakaan löydä turistikirjojen välistä. Laita mulle ehdotuksia blogin kautta tai Twitterin kautta, mitä haluat nähdä tai mun kokevan. Mä lupaan ottaa haasteen vastaan parhaani mukaan ja toteuttaa sun toiveen. Istu alas ja inspiroidu. Matkan päätteeksi mä toivon, että myös sä oot saanut rohkeutta lähteä toteuttamaan omia unelmiasi, sillä mikään ei ole mahdotonta, kunhan uskoo itseensä ja unelmiinsa.